Christian Democrat Member of Parliament Mrs. Dr. Päivi Räsänen said she was relieved after the Court of Appeal upheld her acquittal on three counts of incitement to hatred. She thanked God at a press conference on Tuesday morning, saying that she had expected the verdict. Also, Christian pastor Mr. Juhana Pohjola was acquitted on all criminal charges. "I never suspected for a moment that I was guilty of anything illegal in my writings or statements," said Mrs. Räsänen, who added that she hoped her case would set a legal precedent. Let's also have a look at what she said at the court today. Prosessi, sanoitteko, että jopa 4 vuotta on jo tämä prosessi yhteensä kestänyt, niin mitä ajatuksia siitä? No, tämä on todellakin kestänyt yli 4 vuotta. Tähän kaikki lähti liikkeelle siitä twiitistä, jonka kirjoitin juhannuksen 2019 aikaa. Ja sen jälkeen olen istunut poliisikuulusteluissa 3 kertaan noin 13 tuntia, mikä oli muuten aika absurdi tilanne, että vasta hiukan aikaisemmin oli ollut sisäministerinä ja sitten olin siellä raamattupöydällä kuulusteltavana ihan raamatun käsitteistä. Ja sitten on ollut todellakin nämä 2 käräjäoikeuden istuntoa, kun syyttäjä päätti nostaa 3 eri kirjoituksesta tai lausunnosta syytteet. Ja niistä tuli vapauttava päätös, mutta sitten syyttäjä valitti tänne hovioikeuteen. Ja tässä ollaan, mutta mä koen, että tämä on ollut tärkeä tehtävä ja tietynlainen kutsumus olla puolustamassa sana- ja uskonnon vapautta. Mä koen, että tässä on hyvin syvästi kysymys nimenomaan oikeudesta ja vapaudesta. Uskoa ja luottaa siihen, mitä Raamattu on opettanut. Sanoitte tuon... I have many supporters in public and also in messages who tell that they are not Christians. They do not agree what I have said, but they defend my right to say what I believe and what I think. And I think that I want to do the same. I want also to defend those people with whom I disagree.